Hei! Kokonaisuudessaan Chris tukee mun elämää tosi paljon ja on mulle tosi tärkeä. Sun elämähän Chrisi-toiminta on tuonut vertaistukea ja yhteenkuuluvuutta. Aivan! Jihaa! Terve! Moi moi! Moi, Hannu! Moi! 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 Hannu! Moi! Jore. Terve! Joo, Mikko, Hannu, moi! Nyt mä ajattelin tähän alkuun, niin jos kierretään semmoinen onko se nyt 2 kilsaa semmoinen Aarnio ympyräreitti tässä. Kiertää varmaan tuolla ja sitten tulla takaisin tähän ja tehdään ruuat tässä Notski-paikalla tuolla ja sitten lähdetään itäreittiä sinne nousemaan ja siellä on semmoinen myllynähtävyys ja sitten menee pisto itään, tulee Liesjärvi ja siellä meillä on laavut ja sinne laitetaan leiri pystyyn. Let's go! Nyt me mennään siis tämä tästä näin ympäri. Syödään ja sitten käydään katsomaan tuon mylly ja tuolla tosiaan se yöpyy. Täällä Hannu! Hannu ja Puu! Onko sulla jotain sanottavaa tälle vuosituhannelle? Niin, että käydäänkö me tuolla syömässä vai? Joo. Ei ole koskaan ollut näin iso rinkkaa. Kun ei työn edessä tarvii niin paljon. Kerro Hannu, mitä sä syöt ja mitä se maistuu. Mashed potatoes and Nämä maistuu oikein hyvälle. Mashed potato et bacon meal. I for bacon. Näyttää vartin olla. Sieni. Jep. Ilmeisesti se on siis jopa niin kuin syötävissä oleva sieni. Oikeesti? Joo, kääpäura. Lankojen värjäämiseen käytettiin perinteisesti enemmän, mutta siis On syötävissä olevaa sieniproteiinia ja sokeria. Jos miksi? Kymmenen. Joo. Terve. Me kerettiin valtaa laavu. No niin. Olemme saapuneet määrän päähän.
Tällainen teltta hyvin kestää vettä. Paperia ja kynä ja tehdä makkarakartta. Kyllä. Kyllä. Tää kun ilma on niin lämmin. Syö vähän pähkinöitä. Vähän vois kyllä syödä lisää. Niin. Kunhan et aina ota mun makkaraa. Hyvää yötä. On ollut kiva päivä, kiva retki ainakin tähän asti. No niin, tähän huomenna. Ei muuta kuin huomenna uusi päivä. Ai että on tämä vaan hieno. Tähän aikaan aamusta jo harjoittelee aurinkokiveä. Aurinko alkaa nousta. Muoti on. Huomenta. Saatko nukuttaa? Sain. Sinne 5 asti. Oikeastaan yhtä saa. Tai heräsin nyt pari. Joo. Good morning, sunshines. Good morning, sunshine. Pitäähän teltassa olla kattova. Oi, se oli tollanen. Rikun fiilikset aamu. Oikein loistava, oikein loistava. Hyvä Krisin reissu ollut. Joo, ei jää viimeiseksi. Joo, ei. Näitä tulee, se on hyvä. Matka alkoi juuri takaisin autolle. No Jani, mikä on ollut retkessä parasta tähän mennessä? Kaikista parastaan tässä on kun lähtö. Kyllä. Jos saisit kuvailla retkeä yhdellä sanalla, niin mikä se on? Ei mitään, ihan hyvä reissu. Hyvä reissu. Mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen, selvä. Super. Super. Omaperäinen. Omaperäinen. Niin Emilia. Terve! Miten koet, että tätä Krisin toiminta on tukenut sun elämää ja arkea? No ensinnäkin se on antanut mulle sisältöä arkeen. Se on antanut mulle rutiinia. Että mä tiedän, että aina torstaisin mä menen Krisille ja silloin on bänditreenit. Ja sitten tosiaan aasinsiltana tästä, niin musiikkia. Mä oon muusikko, niin mä saan toteuttaa itteeni ja mä saan kokemusta muusikkoudesta Krisin kautta. Että mä saan toteuttaa tätä mun laulaja-unelmaa. Että ollaan päästy ihan keikoille, niin saan niinku toteuttaa unelmia Krisin kautta. Ja siellä on ruokia, mä oon opiskelija, mulla on niinkö pienet tulot, niin se on mulle tosi iso juttu, että mä saan Krisiltä ruokaa ilmaiseksi. Ja sit siellä on niitä Valion tuotteita, mä saan aamupuuron, mä teen siinä tosi ison säästön, kun mä saan
niitä tuotteita, Valion tuotteita sieltä ja Lidlistä tuotteita ja ne on mulle niinku tosi tärkeitä ajatellen mun budjettia. Ehdottomasti mikä tärkeimpänä niin vertaistuki. Mä oon tosiaan lopettanut päihteiden käytön 4 vuotta sitten, tai reilu 4 vuotta sitten, niin mä saan Krisiltä. Siellä on muita, ketkä on käynyt samanlaisen polun kuin minä. He ovat mulle vertaistukena. Ja sitten on ihanaa niin tavallaan, kun mä pääsen vaikka koulusta, niin mulla on joku paikka mihin mennä kertomaan mun päivän tapahtumista. Siellä on Vertsit ja Krisin henkilökunta ja kyllä se on tukenut tosi paljon mun toipumista ja lisää mun mielenterveyttä ja yhteenkuuluvuuden tunnetta ja sosiaalisuutta ja ihan fyysistä. Me käydään näillä retkillä ja voi käydä urheilemassa. Se on niinku ihan psyykkistä ja fyysistä ja sosiaalista. Niinku ihminen on psykofyysis-sosiaalinen kokonaisuus, niin kaikkia näitä Kris tukee. Ja kokonaisuudessaan Kris tukee mun elämää tosi paljon ja on mulle tosi tärkeä voimavara tässä elämässä. Mun elämähän Krisi-toiminta on tuonut vertaistukea, yhteenkuuluvuutta. Saa olla ihmisen sellainen kuin on. Ei tarvitse miettiä esimerkiksi, pystyykö millaisista ongelmista on puhumaan. Ja se on tosi tärkeä. Totta kai aktiviteetteja on myös niin retkeilyt, futsalit, kaikki tällaiset harrastetoimintaa. Se tuo sitä säännöllisyyttä siihen arkeen. Ja on tärkeitä kurssejakin, niin, mitä pystyy käymään, raittiutta tukemaan. Ja kokemuksia, yhdessä tekemistä, että on valtakunnallisesti eri Krisi-tapahtumia ja sitten Keski-Suomessa tietenkin, niin on aktiivisesti päästä osallistumaan maailmankuntoon, että pääsee verkostoitumaan ja saa niitä uusia tuttavuuksia, niin ei ole hankala mennä vieraaseen kaupunkiinkaan, kun tietää, että siellä on vertaisia ja valmiiksi tuttuja, keneltä voi pyytää apua ja tukea, jos tarvitsee. Se raitis paikka. Kyllä. Olen sieltä saanut ystäviä ja toimintaa, että tuollaisessa uudessa kaupungissa, kun ei ole näitä kavereita muualla, niin sieltä niitä on saanut. Viimeinen puristus lähtee. Yes. Uhu! Antakaa itsellenne aplodeja, olemme olla perillä. Jihaa! Boom! Mahtava meininki ja oli tosi mukava hienon porukan kanssa mennä tuolla ja omasta puolesta kiitos. Minä ainakin kiitän kanssa paljon seinäkilaisia. Kiva kun tulitte mukaan. Kiitos.